Juustoportti hankki Vuohiluoman pappilan omistuksensa maakauppojen yhteydessä. Kulttuurihistoriallisesti arvokas rakennus päätettiin kunnostaa myös seuraavaksi 100 vuodeksi. Vanhalla pappilalla on monta tarinaa kerrottavana. Ensimmäisen maailmansodan laineet eivät Jalasjärvelle asti juuri tuntuneet. Vasta lähestyvä sisällissota muutti tilannetta. Pappilan akkunoista seurattiin, miten reet veivät nuoria miehiä Kurikan asemalta kohti Jalasjärven kirkonkylää. Sisällissodan taisteluihin siirtyessään tasavallan vartiosto oli parhaiten koulutettu jalkaväkiosasto. Kesäkuussa 1941 Jalasjärvellä perustettiin JR 58. Juhannusyönä kuului tasainen töminä, kun JR 58 miehet marssivat Vuohiluoman pappilan ohi. Ilta 10 lähdettiin jalan kohti Kurikan asemaa. Vuohiluoman pappilassa asui iäkäs ja sokeutunut kirkkoherra Nikolai Blum perheineen. Hänen korvissaan askeleissa kaikui lähestyvän sodan ääni. Sotaan marssivien miesten rivistö antoi kaikkensa maan, kansan ja kotiseudun puolesta.